mä oon niinku puolustaja ollut niinku koko juniori-ikäni ja nuorisomaajoukkueessa pelasin vielä puolustajan ja ässissä mä sitten pelasin hyökkääjänä ja aikanaan Mäkelä Esko, mun junnuvalmentaja, hän laittoi tosiaan mun hyökkääjäksi. Se oli joku P-junnojen lopputurnaus, missä ässät voitti mestaruuden ja me niinku todettiin, että mä pärjään niinku hyökkääjänäkin. Ja kuitenkin mä aloitin SM-liigan puolustajana. Siitä tuli se nelonen. Mutta se sitten säilyi se pelinumero ja sitten siirrettiin hyökkäyksessä. No kyllä se edelleen on ehdottomasti se vuonna 78, kun mä niin kuin itsekin pääsin niin sanotusti Framille, eli nousi vähän esille ja voitettiin ässis mestaruus. Niin näinhän se meni. Toinen mestaruus voitettiin täällä Turussa Tepsi kanssa. Ja onhan sekin toki erittäin hieno juttu. Ja tietty kyllä tämmöiset joku maaliennätykset, niin kyllähän niin nyt kuitenkin semmoinen oma kiva fiilis on. Totta kai viime kevät oli lämmitty meikäläisen sydäntä, että kun ässät meni todella pitkälle ja täytyy sanoa, että se oli ihan uskomatonta. Se oli aivan uskomatonta, että sillä joukkueella, mikä todellakin pelasi hyvin, että eihän siinä, että sieltä nousi kavereet todella hyvin esille ja onnistuminen aina tietysti ruokkii sitä onnistumista, tämä vanha fraasi, mutta näin se vaan menee ja se porilainen yleisö oli aivan uskomaton ja se fiilis, mikä siellä hallissa oli, niin kyllä se on niin kuin se myös tähän niin sanottu vaan niin kuin kuudes kenttäpelaaja. Se oli hienoa. Kyllä mulla ihan meni viluväreitä. Että kyllä se 78 kyllä se ihan vastaava oli. Ja itse asiassa, jos me ajatellaan sitä määrää, mitä silloin oli katsojia, niin kun silloin ei oikein tarkkaa sitä katsojan määrää mitattu, niin oli siellä sitten melkein puolet enemmän porukkaa kuin nyt oli tänä vuonna kuitenkin. Ja mä en ole ihan varma, että oliko tää edes ainoa kerta, kun mä oon Jokereen tehnyt 6 maalia Jokereit vastaan. Mä luulen jopa, että tää oli toinen kerta, mutta eiköhän se nyt miestä hymyilyt aika hyvin, jos 6 maalia tulee tehtyä. Aika harvinaista se kuitenkin on. Kyllä mä tuon ihan hyvin muistaa, että näin se on. Olin aktiiviurani aikana ja töissä aina ja sen jälkeen heti kun itse asiassa mä olin vuoden Tanskassa niin sanotusti jäähdyttelemässä. Ja tätä olisin halunnut jatkaakin siellä, mutta mä loukkasin aika pahasti peukalon, joka tarkoitti sitä, että mä olin 3 kuukautta pelikentiltä pois. Ja sen jälkeen mä olin vanhassa työpaikassa, missä mä olen ennen ollut pankissa ja sitten autokauppaa mä olen, eli siis nimenomaan myyjäosalta. Olen tehnyt sitä ja nyt mä oon ollut 6 vuotta Sampo-rahoituksessa. Mä oon aina halunnut asua kuitenkin niin kaupungin keskustassa, että nyt mä asutaan tuossa hetken matka päässä. Mä oikeastaan haluaisin muuttaa Turun keskustaan. Turun toreilla ei välttämättä, mutta kuitenkin siinä, että siinä jokirannassa jossakin, niin siinä olisi kiva olla.